Kun nyt tultiin kerran käymään Helsingissä, niin pitihän sitä sitten poiketa tässäkin kohtaa katsomassa tätä isoa taloa, missä tulee näitä hyviä, hienoja päätöksiä. Ja koska tämä talo kuitenkin on valmistettu siitä kivestä, mistä paikkakunnalta ollaan kotoisin, niin jo silläkin perusteella täytyy tulla ihan katsoa tätä loisteliasta näkymää. On se kyllä oikeasti iso ja on siitä siinä kyllä aika paljon sitä kiveä louhittu, että sellaista. En ole tässä kohtaa muuten ikinä käynytkään, vaikka ohitte on mennyt noin 1000 kertaa. Otetaan vähän muutakin kuvaa samalla, kun kerrankin ei saada vettä. Koko viikonlopun on tullut vettä sen verran paljon, että ei ole paljon tehnyt mieli pihalla maleksia. Tällaiselta näyttää Helsinki siis sunnuntai aamuna. Ei ole mitenkään merkittävästi ihmisiä liikkeellä täällä ja näyttää rauhalliselta. Näin. Kai se menee sillä tavalla, että tuosta ovesta käy, niin saa kaiken toivon heittää ja näin poispäin. Et ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin täältä Eduskuntatalon edestä.